Mä tiedän myös toisen tyypin, joka tykkää tehdä kaikkea itse ja nykyään pyrkii siihen. Nimittäin tää tyyppi vei mut tekee jotain aivan muuta ihan omiin kätöisin. Kyseessä on Ylösen Lauri Terasmuksesta. Näyttävästi sieltä tulee aina plussaa. Hyvää huomenta. Huomenta, huomenta. Meillä on semmoinen poikkeuksellinen tilanne, että me ollaan siis Teatteri Hevosen kengässä, joka on nukketeatteri. Ja sä tiedät tästä päivästä enemmän kuin mä. Joo, mä oon tänään sun askarteluopettajasi. Mitä me tehdään, askarteluopettaja? Tehdään käsinukke. Apua. Hei, no mennään etsiä Fanni, joka auttaa meitä sinne. Eli nyt ollaan täällä meidän lavastamossa. Ja tässä on tää meidän nyt pajarakennus. Tässä yleensä tehdään sitten lavasteet ja muut. Mut nyt tehdään tässä nukkeja. Tehdäänkö me sellainen, mikä sun musavideolla on näkyy, se Amanda? No itse asiassa ei tee ihan sellaista. Se on niinku tehty paperista ja se oli vähän vaikeampi viritelmä, mutta tää kestää sit jo vähän leikkejä. Aha. Maltan tuskin odottaa. Amandako ei kestänyt leikkejä? No Amanda sai aika paljon kyytiä. Me kuvattiin videoa pari viikkoa yhteensä ja se paperinen pieni otus oli aika kovalla koetuksella. Me käytiin jossain tuolla Norjan vuoristossa ja Amanda oli mukana siellä. Hei, mikä on siistintä, mitä sä oot saanut omilla käsillä aikaan? Mun lapsen, tai no käsillä ja käsillä. Mut itse? Tämmönen askarteluhomma, niin varmaan se on semmonen systeemi, mikä me rakennettiin siihen videoon, semmonen yhden miehen orkesteri, mitä mä ikään kuin rakentelen sen koko videon ajan. Eroaako tää uusi Lauri Ylönen jotenkin siitä Terasmuksen Laurista? No tää on vähän leikkisämpi, niin kuin tässä näkyy. Sä askartelet. Oma ideani. Kyllä se musiikkikin on erityyppistä. Se on sellaista vähän kokeellisempaa ja rennompaa jossain mielessä. Pitäisikö tehdä vaan semmoset niinku hahmot, millä on vaan kädet ja pää? Se pää on vähän semmonen kolmiulotteinen, siinä on vähän yritystä ja sitten ilmettä. Jos haluaisi ammatikseen nukeentekijän, niin miten sen saisi? Suomessa voi opiskella tuolla Turun ammattikorkeakoulussa. Siellä on nukketeatterilinja. Ja mä oon itse suorittanut oppisopimuksella täällä. Eli periaatteessa Lauri voisi tämän päivän jälkeen sit vaan oppisopimuksella päästä teille töihin, jos sua kiinnostaisi. Paitsi sä sanoit, että täällä kummittelee. Täällä vähän kyllä aina teatterissa on kummitus. Mä en varma haluaisin. Nää on jänniä. Saaks pervoilla? Saako jo pervoilla? Kaikki haluaa aina pervoilla heti, kun ne saa sen käteen. Näin ne kävelee. Ai, hienosti. Kauan tommosen yhden tekemiseen sitten menee? Et jos tekis vaan yhtä nukkea, sanotaan niin kuin 8 tunnin päiviä, niin se olisi 2 viikkoa suunnilleen. Ollaan semmosia vähän outoja asiakkaita aina esimerkiksi autokaupoissa, autotarvikekaupoissa käydään ostamassa jousia. Tai sitten kalastuskaupassa käydään ostaa painoja. Tuo on mulle tuttua. Viime aikana itse rakennellut kaiken näköistä. Liittyen tähän sooloprojektiin, niin just rautakaupassa silleen menee jollekin äijälle silleen, että mä etsin tällaista. Mitäs sä oot tekemässä? Teen avaruuspukua. Silleen. Mitä aiheita tuossa levyllä sitten käsitellään? No siinä on vähän laidasta laitaa. Välttämättä ei niinku omia kokemuksia edes kaikki, vaan sellaisia niinku hetkiä. Toi eka sinkkukin käsittelee semmoista tavallaan raskasta isoa asiaa kuin sananvapaus ja sen mahdollinen puuttuminen elämästä. Mä tapasin sellaisen taksikuskin Singaporessa. Sitten se oli silleen, että minäpä kerron sinulle tämän tarinan, että singaporelainen on kuin lintu kultaisessa häkissään ja kaikki maailman kauneudet ja ihmeet tuodaan hänen eteensä, mutta hän vain haluaa lentää vapaana. Meinaatko sä jatkaa tuollaista sit konemusalinjaa?
Vai meinaat sä sooloilla vielä lisää? Vai onks tää vaan joku kerran juttu? En mä tiedä. Siis me ollaan Rasmuksen kanssa alkamassa tekee heinäkuun alusta. Tai nyt jätkät tulee Suomeen ja sit me ruvetaan treenailemaan. Okei. Uutta juttuako? Joo, uutta Rasmuskamaa sitten. Et mä nyt tässä keväällä sooloilen vähän. Mä tein sellaisen mollan, että se osaa itkeä, sillä tulee oikeat kyyneleet. Mä oon kerran tehty video, missä mä olin tämä kyseinen mollamaa ja mulle pantiin sellaiset putket menemään silmiin ja sieltä ajettiin sellaista mustaa Niin, että sä litkuu. Ja sitten Eero, basistimme, paineli sellaista pumppua siellä fiiliksissä aina. Sitten kyyneleitä. Sitten kun ne putket piti ajaa niin lähelle silmiä, että kun mä käänsin, kun silmähän ei ihan tasainen tästä. Ai. Ja sit se niin armut täällä sitä silmää, niin kuin ne putken reunat. Se oli aika säätöä. Nyt näillä ei ole jalkoja, mutta ei se mitään. Ei se haittaa. Nää on nyt ihan käsinä. Koska nää osaa levittää. Miit. Tässä ne nyt on, valmiit hahmot. Näistä tuli niin hienoja, että me päätettiin rakentaa ihan tämmönen oma esitys vaan Summeria varten. Ja tämän nimi on Tähdenlento. Äiti! Mitä? Mitä ruokaa? Sinä Ei et täällä saa kasva ruokaa. mitään. Etkö muista, että olen lihansyöjä? Äiti on tehnyt kasvissyökeiton, vaikka piti olla poropaistia. Olen kyllästynyt asumaan tällä pentagrammilla. Pikkuveli, älä kun sinun hampaasi katkeavat, jos teet noin. Olen kyllästynyt. Äiti, komenna pikkuveliä. Meidän täytyy muuttaa jollekin muulle planeetalle. Kannatetaan. Minä tykkään Jupiterista. Ei! Miksei? Siellä asuu urpoja. Mutta Urpokin on miehen nimi. Jaa. Muutetaan Marsiin. Se on hyvä paikka. Minä en ala! Minä en ala! Sitten jää tänne yksin. Hei, voisit Me muuttaa lähdetään. Jupiterille. Minä muutan Jupiterille. Nuo lähtevät Marsiin. Me palaamme Ouluun. Tässä tää nyt on. Laurin tekemä nukke. Tällä ei ole kuitenkaan vielä nimeä ja Summerin netissä on kisa, jossa sun pitää keksiä tälle nukelle nimi. Ja palkintona on tämä Laurin itse tekemä nukke. Mikä sun nuken nimi on? Rami. Rami. On. Mikael, tässä suunnilleen puoli tuntia sun livevetoon täällä Oulun Bysiksellä.